Tervetuloa Voittavaan myyntikouluun aiheella Miksi asiakkaat eivät osta ja mitä sen sijaan tulee tehdä, että he ostavat. Mä oon Emilia Ilmäki, 6 palkittu myynnin ammattilainen, Voittava myynti.fiin perustaja, myyntikouluttaja ja valmentaja. Taustana mulla on 15 vuoden tuloksellinen myyntikokemus, oon johtanut myyntitiimiä sekä kehittänyt satoja ja satoja organisaatioita ja yrityksiä myynnissä. Todennäköisintä, että miten saa kauppaa on se, että tietysti kasvatusten sitä on kaikista helpoin saada. Siinä nousee ne kaikki luottamuksen rakentamisen elementit kaikista parhaiten, koska siitä ei jää mitään sanomatonta viestintää pois. Eli se on niin kuin kaikista todennäköisemmin, jos sä tapaat näitä ihmisiä ihan face to face. Se kasvattaa sen luottamuksen kaikista parhaiten. Toinen tietenkin on se etätapaaminen, eli se on sitten tavallaan kasvatusten tapaamisesta siitä seuraava, milloin on todennäköisemmin helpoiten saada sitä kauppaa. Ja sitten siellä on toiseksi viimeisin se puhelin, eli pelkästään puhelimitse, ja kaikista vaikeinta se on sillä viestillä. Tämä on niinku semmoinen, että mihin kannattaa niinku miettiä, että mihin sitä omaa aikaa ja panosta sitten käyttää, että jos jo viestien kirjoittaminen ja semmoinen skaalaaminen voi olla tosi nopeata, että mä vaikka lähetän tarjouksia tosi paljon maailmalle niin sanotusti ja katon, että miten siinä käy, niin se onnistumisprosentti on huonompi kuin sitten se, että lähtee niiden tapaamisten kautta sitä myyntiä tekemään. Mutta yksi skaalaamisen mahdollisuus on se live-webinaari. Jonkun verran nämä on yleistynyt ja tässä on pari semmoista asiaa, mitä pitää huomioida. Jos se niin kuin webinaari naamioidaan tosi sellaiseksi, että se asiakas voi saada siitä webinaarista oikeasti jotain merkittävää hyötyä, ja sitten kun se tulee siihen webinaariin ja huomaa, että ai, tämä olikin vaan pelkkää myyntiä, niin silloin sille asiakkaalle ne odotukset on väärässä asennossa ja se kaupan todennäköisyys on huono. Mutta sitten taas, jos on niinku selkeä semmoinen, siinä annetaan sitä konkreettista arvoa sille asiakkaalle merkittävästi pidempään kuin ensimmäinen vartti, koska on ollut itse semmoisessa myyntivebinaarissa, missä ensimmäinen vartti oli jotain niin kuin pintaliitoasiaa ja 45 minuuttia sitten sitä hommaa myytiin. Tai sitten sellaisia, että se webinaari kestää 2 tuntia, missä sitä myydään suurin osa, mutta sitten siellä on niin kuin 10 minuuttia jotain sitä asiaa. Niin keskittyisin pikemminkin siihen, että oikeasti antaa sitä asiaa, näyttää sen osaamisen oikeasti konkreettisesti, jonka jälkeen sitten sitä lähteä sitä myyntiä tekemään. Tai sitten, että asettaa sen oikeasti niin, että ihmiset tulee sillä odotuksella, että ne, jotka on kiinnostuneita tästä asiasta, niin tulee siihen niin kuin kuulemaan siitä ratkaisusta lisää sitten siihen webinaariin. Että ne on tavallaan, siellä on sitten jo semmoiset, joilla on jo sitten vähän ne ostohousut eri tavalla jalassa. Mutta webinaarissa tavallaan, että jos sillä lähtee sitä myyntiä tekemään tai markkinointia, niin pitää huomioida, että siinä on riittävän pitkä markkinointiaika, vähintään kuukauden ajan sitä webinaaria itsessään markkinoi, että sinne saa riittävän paljon väkeä sitten tulemaan paikalle. Älä pidä näitä webinaareja liian usein, sitäkin näkee, että niitä on ihan niin kuin kuukausittain, niin kyllä se niin kuin sillä ei vähän menettää sitä uskottavuuttaan, niin että kyllä se niukkuuden periaate tässäkin on vaan enemmän kuin 100 jänistä, että mitä on vähän, se on arvokasta, eli suosittelen ihan maksimissaan 4 kertaa vuodessa. Mä oon mun urani aikana pitänyt vasta 1 webinaarin, ja siellä oli sitten kunnolla porukkaa. En jakanut siitä tallennetta ihan sen takia, että mä sain livenä ihmiset sinne paikalle. Kukaan ei katso sitä tallennetta. Se on niin kuin ihan waste of time.
Anna sitä oikeaa arvoa riittävästi ja osoita se osaaminen siellä. Koska jos sä puhut vain sitä yläpilveä, sä et osoita sitä sun osaamista siinä webinaarissa, sit se sen tarkoitus menee hukkaan, koska se ihmiset, niiden pitää luottaa siihen sun osaamiseen, että sä tiedät, mistä sä puhut, että he voi oikeasti lähteä sitä ostoa edes harkitsemaan. Sitten on yleistynyt nämä niin kuin tämmöiset webinaarit, mitkä on tallennettu joskus ja sitten niitä pyöritetään tuolla pitkin internettiä, niin siinäkään mitään haittaa, ei siinä mitään, jos siltä niin kuin tuntuu, mutta jos se webinaari ei ole live, niin se katsoja kyllä sen huomaa, mutta jos se esitetään niin kuin se olisi live, niin se ei herätä sitä luottamusta. Se kyllä tulee semmoinen, kyllä mä nyt näen, että tämä on niin kuin tallenne, että ei tätä kannattaa yrittääkään esittää niin kuin me oltaisiin nyt oikeasti livenä tässä tilanteessa, koska me ei oikeasti olla. Eli tavallaan tämmöinen niin kuin asiakkaan viilaaminen linssiin, niin ne ei ikinä tuota semmoisia oikeasti hyviä tuloksia. Joo, siis kyllä, mä en taaskaan sano, että sä et voi saada kauppaa näin. Kyse on pikemminkin siitä, että kuinka eettistä se kaupan tekeminen on ja kuinka tavallaan se pitkäkantoista se on tulevaisuuden liiketoiminnankin kannalta, että kuinka kauan sä pystyt jatkaa sitten sitä toimintaa, jos siellä varsinkin, jos esiintyy epätyytymättömyyttä. No totta kai tietysti alle 500 euron tuotteita niin voi mennä tosi hyvin myyntivebinaarissa kaupan, eli niitä voi mennä siinä vaikka kuinka paljon. On siis ollut tämmöisissäkin kyllä mukana, missä on nähnyt, että siellä ihmiset kommentoi, että ostin, ja hän teki varmasti yli 10 tonnin myynnit siinä itse webinaarissa, mutta jos kyseessä taas myydään tuhansien eurojen ratkaisua siinä itse webinaarissa, niin kyllä ne vaatii jo tosi paljon sitä taitoa, sitä osaamista, mutta myös sitä henkilöbrändiä siellä taustalla, että sulla on jo semmoinen henkilöbrändi, sulla voi olla aika paljon seuraajiakin somessa tai oot ehkä niin kuin osoittanut omaa osaamista esimerkiksi kirjojen muodossa tai muilla tavoin, tai että oot julkisuudesta tuttu tai muita asioita, että siellä on tosi vahva se henkilöbrändi taustalla, milloin pystyy esimerkiksi tämmöisessä niin kuin pelkässä webinaarissa myymään reilusti tämmöisiä tuhansien eurojen palveluita. Mutta jos puhutaan tämmöisestä aloittelevasta, sit se ei välttämättä ole niin kuin se paras, vaan silloin ehkä kannattaa sen webinaarin avulla saada niitä tapaamisia, missä sitten se itse myynti tapahtuu. Eli kyllä mä tekisin, ja olen itsekin toiminut niin, että se webinaari oli pelkkää puhdasta sitä arvoa, että mä koulutin, mä opetin, mä kerroin asioita, miten kannattaa toimia, jonka jälkeen mä jätin sitten QR-koodin sitten siihen, että hei, tästä voit varata mun kanssa tapaamisen, jos näiden ongelmien kanssa painit. Ja sitten mä sain sieltä tapaamisia, mistä mä sitten tein kauppaa. Eli mä en yrittänytkään missään nimessä siinä itse webinaarissa tehdä sitä myyntiä, vaan se oli mulle täysin niin kuin markkinointia. Eli mietit tavallaan jo ennen sitä webinaaria, että kumpaa sä haluat. Haluatko sä tästä webinaarista suoraan myyntiä ja kuinka todennäköistä ja minkälainen myyntipotentiaali tässä oikeasti voi olla, vai että olisiko se sinulle järkevä tämmöinen keskitetty, skaalattu myyntitapaamisten saantikeino. Se, että sä osoitat sitä omaa ammattitaitoa. Ja totta kai tietysti siinä webinaarissa niin ne sosiaaliset todisteet lisää sitä kauppaa, eli ehdottomasti teet sä niin tai näin siinä sun myyntiwebinaarissa, niin käytä niitä sosiaalisia todisteita, niitä asiakkaiden tuloksia, mitä sä oot niille asiakkaille saanut aikaiseksi, niistä vakuuttavampi se myyntiwebinaari on. No nettisivuista taas mä mainitsin tuossa aiemmin, että mä käyn niitä vähän tarkemmin läpi. Se onkin nykyään semmoinen, mihin pitäisi niinku ihan entistä enemmän kiinnittää huomiota. Sitä sanotaan jo, että 70-80% siitä meidän
ihmisistä etsii sitä ratkaisua jo ihan itse sieltä netistä. Näin mäkin toimin. Jos mä etsin, siis haluan jotain palvelua, niin mähän etsin sitä itse netistä. En mä istu kotona ja mä odotan, että voiko mun puhelin soistaa, voiko joku palveluntarjoaja ymmärtäisi laittaa mulle sähköpostia tästä aiheesta. Ei tietenkään, vaan kaikki, jotka ne oman sen ongelmansa tunnistaa. Sehän se loppuprosentti on se, joka ei tunnista, että mikä se ratkaisu tähän mun ongelmaan voisi olla, niin ne ei sitä tietysti osaa etsiäkään. Mutta ne, jotka tunnistaa, että hei, mulla on tämmöinen tietty ongelma, mihin mä kaipaan niinku ratkaisua, niin kyllähän ne etsii jo sitä niinku vaihtoehtoa sieltä netistä. Ja sehän on sillä niin, että sen nettisivun pitäisi niinku tulla tietysti sieltä Googlesta vastaan ihan klassikkojen klassikko, mutta kyllä se on niinku semmoinen, että ei pelkästään se digitaalinen tavallaan osoite, näkyvyys, se, että sä tulet siellä Googlessa vastaan, mutta kyllä siellä nettisivulla pitää niinku oikeita asioita olla. Se nyt on ihan klassikko, että ne nyt lähtökohdissa edes toimii ja että sieltä löytyy ne, edes ne yhteystiedot, niin se on ihan bare minimum, mutta se, että jos ne on niinku jos se asiakas ei saa sitä tietoa, mitä se etsii sieltä nettisivuilta, niin se on ihan muutama sekunti, kun se on siellä kilpailijan nettisivulla. Että se ei niinku ihan pelkästään enää riitä, kun sitä on joskus sanottu, että se on sun digitaalinen käyntikortti, niin se ei ihan enää kyllä riitä siihen, että kyllä sitä niinku kilpailija-analyysiä tehdään, niin kuin asiakas tekee sitä kilpailija-analyysiä niiden nettisivujen perusteella. Ja se tulee voittamaan, että kehen se asiakas ottaa yhteyttä, niin kellon parhaimmat nettisivut. Ja no tämähän on nettisivutekijöitähän on tosi erilaisia, että tavallaan joku on, että ne tekee sen koodaamalla ja että sitten ne toimii ja on se Google-näkyvyys ja ja sitten on nämä, jotka tekee tietysti jollain niin kuin rakennusohjelmalla ne, että kunhan on visuaalisesti hienot ja niin edespäin. Myynnin näkökulmasta ehkä olennaisinta on se, että se asiakas löytää helposti, nopeasti sen asian, mitä se tulee sieltä hakee. Ja sehän on tietenkin se, että mitä me voidaan luvata sille asiakkaalle, mitä se asiakas saa, jos se ostaa meiltä, mitkä on ne sosiaaliset todisteet, mikä on se kilpailuetu, että miksi just meiltä pitäisi ostaa, mitä te palvelut on, mitä me tarjotaan, mikä se ratkaisu on, mitä se maksaa, miten mä voin ostaa sen, mistä mä miten mä saan niin kuin miten mä pystyn tämän helpoiten ja nopeiten ostaa, että se pyydät-tarjous ei ole niinku ihan best of the best, koska se on tosi hidasta. Se on vähän sama asia, kun sä menisit kauppaan, niin sä oot silleen, että mun tekisi mieli ostaa noita omenoita, mutta se vaatii sen, että mä kerään niitä nyt tosta pussillisen, sitten mä menen tonne kassalle ja mä kysyn, että mitä nämä maksaa. Kyllä se on helpompaa jättää ne omenat ostamatta tai mennä sinne seuraavalle sivulle, joka kertoo sen, että mitä se omena maksaa. Niin se on niinku tärkeintä, että oikeasti ne myyntiä tuovat nettisivut, ne kertoo kaiken sen oleellisen, myös sen hinnan, että mitä tämä homma niinku maksaa. Tässäkin on vähän sellaista niinku eroja, että sitten jos puhutaan niinku kymmenien tuhansien tai satojen tuhansien eurojen ratkaisusta, että niitä hintoja ei laiteta sinne nettisivulle, mutta pitäisi sitten, jos onkin ihan poikkeavaa laittaakin. Mutta pointtina on se, että siellä olisi vähintään mahdollisuus varata se tapaaminen sen ratkaisun tarjoajan kanssa tai ladata se tarjous. Et se, että jos se pitää pyytää ja sun pitää odottaa sitä, ja jos vielä tarvitaan jotain tietoja ja muuta, niin siinä on vaan ylimääräistä jumppaa, että kyllä tässä niinku parhaimmat voittaa tämänkin kisa. Mutta pointti on se, että ne sivut on mahdollisimman yksinkertaisia, ne erottuu niistä muista, ne ei edes visuaalisesti näytä samalta kuin kaikilla muilla, mutta ei myöskään ne asiat, mitä siellä lukee, ei ole samat kuin muilla. Mutta ne on helpot, selkeät ja toimivat. Se on kaiken A ja O. Ja ne osoittaa sen ammattitaidon, että siellä on todisteita siitä osaamisesta, eli just niitä ennen ja jälkeen kuvia, mitä mä oon tässä paasannut tässä koulutuksessa. Et siellä on ne luotettavat referenssit ja sitten ne henkilöstökuvat. Et mä en itse ollenkaan preferoi näitä tämmöisiä kasvattomia yrityksiä ja nettisivuja, koska kaikessa kaupan tekemisessä sitä tekee aina ihmiset. Joo, se voidaan sitten jossain vaiheessa automatisoida, että tekee se tavallaan ostopolku on jossain kohtaa automatisoitu, mutta tavallaan se ensi kosketus, että tavallaan solmitaan se kauppasopimus kahden yrityksen välillä, niin sen tekee ainakin toistaiseksi vielä ihmiset. Niin
lisätkää ne henkilöstökuvat sinne sivulle. Älkää yrittäkö olla mikään kasvoton, vaikka LähiTapiola. Niin kuin, että isot yritykset on monta kertaa kasvottomia, koska siellä on vaikea yhtä sieltä sitten nostaa niin kuin esille, mutta se, että jos on niin kuin aika paljon pienempi yritys, niin ei muuta kuin kasvot sinne nettisivulle näkyviin. Tässä on itse asiassa tämmöinen esimerkki, kun sanoin jossain tuossa muussa koulutusosiossa, että jos haluaa niin kuin testata, että miten ne omat asiakkaat sais puhumaan siitä omasta yrityksestä niin kuin siellä somessa, että jos sitten on semmoista, että ei niin kuin itse sitä halua tehdä, tai että miten saisi yleensä ottaa ne ihmiset puhumaan itsestä siellä somessa, niin tässä on tämmöinen konkreettinen esimerkki. Eli jos sä oot tykännyt tästä koulutuksesta, mitä sä oot nyt tässä katsonut ja kuunnellut, niin täkää mut somessa ja kerro sun palaute tästä koulutuksesta, että mitä ajatuksia tämä on sulle herättänyt, onko sä tykännyt tästä, saiko sä jotain uutta, sitä vastaan mä annan sulle lahjan, eli mä lähetän sulle semmoisen digitaalisen materiaalin, että miten sä voit luoda semmoiset nettisivut, joka saa sun asiakkaas ostamaan. Niin täkää mut, laita mulle vaikka vielä viestiä erikseen, että jos sattuu, että mä en jostain syystä edes, niin kuin, jos kävis niin, että mä en huomaisi sitä sun täkäystä, niin laita mulle viestiä, että hei mä täkäsin sut, että mielelläni ottaisin vastaan tämän digitaalisen materiaalin, että miten mä voin luoda semmoista nettisivut, joka saa mun asiakkaan ostamaan, niin mä lähetän sen sulle sähköpostilla tai sitten siellä somessa YV:ssä. Niin täkää mut ihmeessä, jos sä oot saanut tästä koulutuksesta itsellesi jotain uutta ammennettavaa. Mutta jos me lähdetään niinku miettimään sitten, jos ne nettisivut on meidän myyntikanava, webinaarien myyntikanava, niin myöskin, tai myyntimahdollisuus, niin myöskin ne myyntitapaamiset on ehdottomasti tietenkin meille niinku myyntimahdollisuuksia. Ja tässä on muutamia juttuja, että mikä siellä voi mennä pieleen, että sitä kauppaa ei tule, ja mitä sen sijaan pitäisi tehdä. No, klassikko, minkä mä oon sanonut varmasti nyt joka myyntiosuudessa, että puhutaan vääriä asioita, mutta myyntitapaamisessa vielä usein väärässä järjestyksessä. Eli on tosi tärkeää myös se, että missä järjestyksessä ne asiat sanotaan, että ei pelkästään se, että puhuu oikeita asioita, mutta että sillä järjestykselläkin on väliä. Monta kertaa niin kuin huono myyntitapaaminen alkaa semmoisella pitkällä yrityspresentaatiolla, mikä on ihan fail. Älkää koskaan tehdä sitä, älkää aloittako sitä. Se on niin kuin, se voi sanoa niin kuin lyhyesti, ytimekkäästi tavallaan se kilpailuedun, että miksen asiakasyrityksen pitäisi valita teidät, että se voi niin kuin käydä ihan just niin kuin tosi yhdellä kahdella lauseella, että ollaan oltu sieltä 1950-luvulta asti tämän verran väkeä meillä töissä ja toimitaan globaalisti. Niin kuin, että se voi sanoa niin kuin oikeasti tosi lyhyesti. Tai että mäkin sanon, että 6 palkittu myynnin ammattilainen 15 vuoden tuloksellisella myyntikokemuksella ja on kokemusta myöskin myyntitiimin johtamisesta ja myöskin palkkaduuneissa on sitä myynnin kehitystä tehnyt. Niin tavallaan se voi sanoa ihan tosi lyhyesti, mutta sitten jos tavallaan alkaa oikein se, että ensimmäisenä, kun se koko videokeskustelu, tapaaminen, se voi olla myös livenä, että jos se alkaa sillä, että lähdetään, nyt otetaan PowerPointit esille ja lähdetään tekemään tämmöistä pitkää yrityspresentaatiota, niin sitten ollaan jo ihan niin kuin lähtökohdin jo taas ihan metsässä. Tai toinen on tietysti se, että on niin kuin päätetty ottaa tämmöinen verkostoitumistapaaminen, tai sitten jos on käytetty esimerkiksi sen niin kuin, ää, mulle on esimerkiksi käynyt pari kertaakin näin, että kun minä tarjoan minun potentiaaliselle asiakkaalle mahdollisuuden varata mun kalenterista ajan, että jos haluaa munkaan keskustella tarkemmin, niin että miten mä voin olla avuksi, niin jotkut myyjät todellakin käyttää sitä ajanvarauskalenteria, niin ei se niin mene. Että tavallaan ne myyjät käyttää sitä niin, että
heillä olisi muka joku ongelma, mutta kuitenkin he sitten pointti on se, että he haluaa tarjota niitä omia palveluitaan. Niin tämä on ihan laiton, näin ei tule missään nimessä tehdä sen takia, että nehän odotukset on ihan väärinpäin taas. Jos sen potentiaalisen asiakkaan odotukset on väärät, niin et sä tuu saamaan kauppaa, koska se potentiaalinen ihminen, jonka kanssa on varattu se aika, niin sehän on silleen, että jos sä oot sen kalenterista varannut ja hän yrittäjänä myy jotain, niin sehän ajattelee silleen, että no niin, että minä voin saada kauppaa. Mutta jos se kääntyykin silleen, että yhtäkkiä sä alat tarjoamaan omias, niin sittenhän se on niinku vaan aika iso pettymys ja huono yllätys sille vastapuolelle, joka tarkoittaa, että ei se ole sulta mitään ostamassa. Tai toinen on klassikko, linkkarin kautta käytetään näitä tällaisia verkostoitumistapaamisia, verkostoitumiskahveja, ja nekin on sellaisia, että sen tarkoitus on tutustua ja verkostoitua. Että oikeasti niin kuin vapaamuotoisesti, että hei, mitä sä teet, mitä mä teen, ja niin kuin ehkä jopa vähän silleen, että hei, minkälainen, niin kuin, missä mä asun, tai että mikä mun perhe on, tai mitä mä harrastan. Niin jos se naamioidaan myyntitapaamiseksi, niin sitten ollaan taas niin kuin todella väärissä odotuksissa. Eli on tosi tärkeää hallita niitä potentiaalisen asiakkaan odotuksia. Ja tämä on just se, että me ei voida niin kuin puhua toista ja tehdä toista. Eli että se asiakas on oikeasti siinä käsityksessä, että minkälaiseen niin kuin kohtaamiseen hän on tulossa, kun on se myyntitapaamisen aika. No siis tuloksellisen myyntitapaamisen runkohan on seuraava. Ensimmäinen tietysti, että siinä on ne esittelyt. Ihan siis maks 5 minuuttia, tosi lyhyesti nimet ja taustat ja näin edespäin. Seuraavaksi mennään asiakkaan tarveanalyysiin, eli me emme avaa mitään PowerPointteja ja muuta, vaan me lähdetään oikeasti kyselemään siltä asiakkaalta, että mikä se sen tilanne on, mikä hänen, niin kuin, onko hänellä, tai se ratkaisu, mikä me tarjotaan, että minkä ongelman se ratkaisee, eli mikä se asiakkaan tilanne sen ongelman kanssa on, mitä niin kuin, keinoja hän on käyttänyt sen ongelman ratkaisemiseksi, mitä esteitä hän on kohdannut siellä tiellä, että hän ei ole saanut sitä ratkaisua, ongelmaa ratkaistua, ja mikä se tavoite on, ja niin edespäin. Mikä on tavoitteen aikataulu, ja niin edespäin. Ja sitten kun me saadaan tosi kattava tieto siitä, että mitä se asiakas oikeasti, mikä se sen tilanne on, ja jos nähdään, että me oikeasti voidaan lähteä auttaa häntä, niin totta kai sen jälkeen me voidaan ja pitääkin nostaa se meidän oma esitys ja PowerPointti sieltä esiin, missä me käydään läpi ensin ne hyödyt, mitä se asiakas saa, jos se ostaa. Ja totta kai aina joka välissä varmistetaan, että hei, onko tämä semmoinen, minkä hän itse näkisi itselleen hyödylliseksi. Sitten kun me tavallaan aina varmistetaan joka tämmöisen stepin kohdalla, että asiakas on, että tämä on hyvä juttu, niin sitten me myöskin tiedetään, että jos tavallaan joku kohtaa, että se, niin kuin se hyöty tai ne referenssit tai se konkreettinen sisältö tai se käytännön toteutus tai se hinta, joku niistä ei natsaa, niin sitten me tiedetään, että missä kohtaa se niin kuin ei natsaa sillä asiakkaalla. No sitten tietysti ne vaikuttavat vastaavat referenssit, mistä puhuin aiemminkin, että ne pitää olla ne vastaavat referenssit, ei mitään semmoisia niin kuin aivan muuta, mitä muunlaista liiketoimintaa, mitä sillä potentiaalisella asiakkaalla on. Ja sitten tietenkin konkreettinen palvelun sisältö tai ratkaisun sisältö, mitä se sisältää, miten se käytännössä toteutetaan tai miten se ratkaisu, jos se on tuote, niin miten se käytännössä sitten niin kuin tuodaan asiakkaalle, miten se käytännössä toteutetaan. Sitten tietysti hinta ja sitten käydään se keskustelu sitten siitä kaupasta. Voidaan kutsua myöskin neuvotteluksi, mutta mä kutsun sitä keskusteluksi sen takia, että sitten moni saattaa sitä neuvottelua niin kuin pelätä tai muuta, mutta siis sehän on ihan tämmöinen avoin reipas keskustelu siitä, että miten tämä nyt sitten lähtee tästä etenemään, jonka jälkeen on sitten se päätös siitä yhteistyöstä. Ja tämä on se niin kuin tuloksellinen tapaamisen runko, mistä ei missään tapauksessa kannata poiketa.
Ja sitten on tietenkin, että jos se asiakas antaa vaikka vaan sen 15 minuuttia, niin tätähän ei vedetä missään nimessä kokonaan, vaan sittenhän se katkaistaan tuohon referenssikohtaan. Tai puoli tuntiakin voi olla semmoinen aika, missä mä en missään nimessä kävisi koko tätä rimpsua, vaan se katkaistaan tuohon referenssikohtaan ja sitten varataan se itse oikein myyntitapaaminen sitten toisessa ajankohdassa, missä sitten sitä aikaa on merkittävästi enemmän. Ja totta kai aina, mitä kalliimpi tuote ja ratkaisu on kyseessä, niin sitä pidempi myyntiaika ja sitä pidempi prosessi saatetaan sitten niin sanotusti joutua käymään. Mutta se, että se myyntitapaaminen epäonnistuu joka tapauksessa, vaikka sulla olisi kaikki niin kuin on viimeisen päälle, mutta jos smyhjä on myöhässä, se kamera ei ole päällä. Jos se on ylimielinen, kireä, kiireinen tai muuten epämiellyttävä tyyppi, niin kyllä se jää se myynti niin kuin näistä tekemättä. Että kyllä se vaatii myös sen, että sä oot oikeasti niin kuin, sä oot asiakkaan asialla, sä oot hyvä tyyppi, sunkaan on kiva olla siinä tilanteessa. Totta kai tietysti, että jos siellä asiakkaalla ei ole sitä tarvetta, se aikataulu just siinä hetkessä, sillä ihmisellä on tiedäks äiti ja isä just nyt kuollut, niin siinä pöydällä ei ole nyt just mitään muuta, siihen ei mahdu mitään muuta, ei pysty nyt, niin silloin sitä kauppaa ei voi syntyä. Tai budjetti ei kohtaa, eli jos oikeasti kassassa ei ole rahaa, niin kassassa ei ole rahaa, sitä on vaikea mistään nyhvästä. Tai sitten, että se asiakas on väärä, että se kohdennus, että se markkinointi, on mennyt vihkoon, eli sinne sitten siihen myyntitapaamiseen on sitten tullut semmoista materiaalia, missä kuitenkaan ei se asiakas ole paras just sille ratkaisulle, niin sit niissäkin tilanteissa se kauppa jää saamatta. Mutta totta kai, jos se ratkaisu ei ole myyvä tai se valikoima on tosi sekava tai sitten sulla on liikaa, että sä tarjoat niinku ihan hirveästi kaikkea, niin kyllä sillä asiakkaalle tulee herkästi semmoinen niinku, valinnan vaikeus ja sitten on paljon helpompi, että mä en ota näistä mitään, kun lähtee sitten tekemään semmoista niinku tosi vaikeat valintaa. Ja totta kai siellä voi olla se, että se hinta ei ole oikeassa suhteessa siihen ratkaisun arvoon. Eli mitä sanoinkin tuossa aiemmin, että jos on esimerkiksi ne referenssit ja muut, niin kuin se asiakastulos ei ole niin vakuuttavaa tai se kokemus ei ole niin kuin, pitkää tai hyvää tai se niin kuin tekemisen laatu, se palvelun kokonaisuus, ratkaisukokonaisuus, se ei ole oikeasti niin hyvä, minkä hintainen se siinä hetkessä on, niin se on kans kyllä sitten semmoinen myynnin este, mistä sitten se kauppa jää tekemättä. Ja totta kai, jos se osaaminen ei millään tavalla näy ja luottamusta siihen osaamiseen, niin silloin sitä ei synny. Eli on tosi tärkeää myöskin siinä myyntitapaamisessa osoittaa sitä osaamista ja että se osaaminen näkyy jossain. Se näkyy somessa, se näkyy niissä webinaareissa, se näkyy siinä niin kun sitä myyntitapaamisia tavalla tai toisella hankitaan ja sitten siinä oikeassa siinä myyntitapaamisessa. Se on niin kuin tosi tärkeää. Eli se, että miten sä voit osoittaa sen osaamisen jo siinä tapaamisessa, on se, että sä annat jo maksutonta hyötyä siinä tapaamisessa jo. Ja totta kai ne referenssit ja ne asiakastulokset niin kuin puoltaa sitä sun tekemistä, mutta se, että mun kollegat sanoo esimerkiksi, että anna joku näkemys. Eli se tarkoittaa sitä, että te puhutte sen asiakkaan ongelmasta esimerkiksi siinä asiakkaan tarveanalyysin kohdassa, kun sä keskustelet sen asiakkaan tilanteesta, niin sä annat siinä jo jonkunlaisen ratkaisun sille asiakkaalle, että hei, mitä sen kannattaisi tuossa tilanteessa tehdä? Milloin se saa jo jotain niin kuin apua siihen tilanteeseen siinä heti siinä hetkessä. Ja sitten se niin kuin voi saada sen kokemuksen, että vau, että mulle ei olekaan kukaan sanonut mitään tuommoista, tai että hei, toi olikin ihan uusi näkökulma, mitä mä en ollut ajatellut. Ja se osoittaa ja todistaa sitä, että sä osaat sen, mitä sä teet. Tähän mulla on itse asiassa ihan tuohon niin myyntitapaamisten vetämiseen ihan
verkkokurssi, eli Myykkyyn ammattilainen verkkokurssi, missä oppii pitämään niitä myyntitapaamisia, jotka tuo niitä konkreettisia tuloksia. Ja siellähän on se, että se, niin kun sen kurssin jälkeen sä osaat myydä niitä ratkaisuja ilmaista ahdistavaa tunnetta siitä tuputtamisesta ja sitten takaa sen paremman tuloksen. Ja totta kai oppii sit niitä arvokkaita neuvottelu- tai keskustelutaitoja, mikäli se asiakas sanoo, että tämä ratkaisu on liian kallis tai ei ole aikaa sen hyödyntämiseen ja niin edelleen. Niin hyödyntäkää ihmeessä erillistä koulutusta itse sit ihan siihen niin kuin tapaamisten vetämiseen, suosittelen lämpimästi. Mutta fakta on se, että vaikka sä vedät ton myyntitapaamisen, just niin kuin se pitää, sä oot mukava, sä osoitat sitä sun osaamista, mutta jos se sun palvelu ja se ratkaisu, se ei ole myynnillisesti houkutteleva, niin ei se asiakas osta sitä. Se vaan on niinku fakta. Sä voit tehdä vaikka kuin hyvää markkinointia, sä voit tehdä vaikka kuin hyvää myyntiä, mutta jos se on niinku ostettava, houkutteleva, vetovoimainen konsepti, niin ei se osta sitä. Tai sitä voi mennä kaupan liian vähän. Sitä ei osta niin iso potentiaali, mitä sitä voisi. Eli kaikki on oikeastaan siitä niin kuin paketoinnista kiinni, että kuinka hienossa paketissa se sun ratkaisu on sille asiakkaalle. Että eihän me, niin kuin, me ei kukaan voida tietää, jos me ajatellaan vaikka niin kuin kirjanpitotoimistoja vaikka esimerkiksi. Että eihän me voida oikeasti tietää, että kuka näistä kirjanpitotoimistosta oikeasti osaa sen työn tehdä kaikista parhaiten. Ei me tiedetä sitä edes siinä kohtaa, kun me kokeillaan sitä jotain palvelua, että me ostetaan se. Meillähän on kokemusta vain siitä tai parista muusta. Ei me silti tiedä koko maailmasta tarjontaa. Me ei voida oikeasti vieläkään niin kuin, tavallaan koskaan tietää, että kuka se oikeasti se paras tekijä on. Vaan kyse on siitä, että kuka osaa myydä sen parhaiten. Kenen se palvelupaketti ja se ratkaisu vaikuttaa kaikista houkuttelevimmalta, niin siltä se ostetaan. Niin it's all about the packaging. Ja kakussakin, niin klassikko, sanotaan, että moni kakku päältä kaunis, mutta valitettavasti näin. Eli tässä niinku kilpailussa voittaa se, kuka sen oman ratkaisunsa osaa myydä parhaiten. Ja sen takia sun täytyy kiinnittää huomiota myös siihen, että mitä se palvelu on oikeasti, mitä myydään. Ja että tavallaan niin kuin tekee kaikkeensa sen eteen, että tulee niin kuin paremmaksi myyjäksi, koska siten siellä niin kuin kilpailussa pärjää. Ja tässä on niin kuin, mä kerron sellaisen niin kuin huonon esimerkin, mitä esimerkiksi mä oon pongannut jostain nettisivuilta. Tämä on tällainen nettisivu, mistä voi tämmöisen niin kuin nettisivun alustan sitten ostaa itselleen, että tässä on niin kuin tarjolla perinteinen kolme eri vaihtoehtoa, kolme eri hintaluokkaa. Tämä kolme on niin kuin maksimi, mitä palveluita lähtökohdin ratkaisuja kannattaa niin kuin yhdestä samasta ratkaisusta tarjota, koska jos niitä on enemmän, niin siinä tulee se asiakkaalle se valinnan vaikeus. Mutta tämän kolmen eri hintaluokan ideahan on se, että tällähän nostetaan sitä keskiostoa, eli palvellaan vähän isompaa joukkoa sit vielä, kun ei tarjota vain sitä niin kuin yhtä vaihtoehtoa, vaan tässä on niin kuin vähän eri tarpeisiin niin kuin kolme erilaista vaihtoehtoa. Mutta tässäkin on esimerkiksi, että on 3 tähden web-hotelli, 4 tähden web-hotelli tai 5 tähden web-hotelli. No sittenhän tässä on palvelusisällössä 3 tähden web-hotellissa on 20 gigatavua levytilaa, 20 sähköpostitiliä, 200 gigatavua kuukaudessa liikennöintiä, teho 1 kertaa WordPressin peruskäyttöön. Ja tämä maksaa 5,90 kuukaudessa. Niin, ensinnäkin tässä puhutaan sellaista ammattijargonia, mikä ei sitten, että jos sä oot vaan ihan tavallinen tavis, mikä et ole niin kuin itsellään ammattilainen, niin tämä menee ihan siis yli ymmärryksen. Eli esimerkiksi myöskään minä en ymmärrä, mitä tarkoittaa 200 GT kautta kuukausi liikennöintiä. Niin kuin konkreettisesti mun arjessa, mitä se niin kuin oikeasti tarkoittaa. En tiedä, en ymmärrä. Toinen tavallaan on tämä, että teho yksi kertaa WordPressin peruskäyttöön. Okei.
Selvä. 4 tähden hotellissa on silti teho 2 kertaa, kun käytät WordPressissä jotain raskasta lisäosaa. Tai 5 tähden web-hotellissa, missä teho on 3-kertainen, kun käytät WordPressissä useita raskaita lisäosia. No, faktahan on se, että vaikka olen omat nettisivut tehnyt itse, juu, niin en mä tiedä, mikä niistä on raskas lisäosa ja mikä ei. Eli tässä puhutaan paljon semmoista ammattijargonia, mitä semmoinen tavis, joka nämä hankkii itse, niin ei välttämättä ymmärrä ollenkaan. Eli tässähän on oikeastaan ohjaa pelkästään toi sähköpostitili. 20 sähköpostitiliä on semmoinen selkeä, että okei, en mä tarvi niin montaa, tai ainakaan 60 sähköpostitiliä, että mä otan tämän halvimman. Eli jos ne paketit ei ole riittävän selkeitä ja houkuttelevia, niin silloin se ihminen valitsee niistä se halvimman, koska se ei ymmärrä tätä sisältöä. Eli on tosi tärkeää, että myynnissä ei käytä sitä ammattijargonia, koska jos asiakas kokee itsensä tyhmäksi, niin se ei kyllä osta, mutta se, että noissa, niin se ei niinku palvele sitä myyntiä, vaan nimenomaan se kääntää sen itseään vastaan. Tässä on toinen esimerkki, tämä on myös jostain nettisivulta pongattu, on esimerkiksi markkinointistrategia, markkinointiviestintäsuunnitelma ja sosiaalisen median sisältösuunnitelma. No täällähän on sisältö on aivan ylipitkä, vaikka markkinointistrategiassa on lähtötilanneanalyysi, SWOT, kilpailijakartoitus, 3-6 kilpailija ja yleisellä tasolla, ja markkinoiden koko ja ympäristötavoitteet, kohderyhmän kirkastus. Siis täällähän luetellaan näitä työkaluja nyt sitten, tämä ei ole niinku houkuttelevaa tämä, että täällä kerrotaan, että kilpailijakartoitus 3-6 kilpailijaa. Toi ei ole niinku houkuttelevaa, eikä niinku lähtötilannealan analyysi. Ei ketään kiinnosta ostaa lähtötilannealan analyysiä. Ei, minä haluan maksaa lähtötilanneanalyysistä 2,5 tonnia alkaen vielä hinta. Haluan ostaa. Ei, vaan niinku että noin tollaset, mikä on epärelevanttia ja epäkiinnostavaa, niin ne kannattaa jättää suoraan pois. Jätä pois ne. Ja vaikka tuossa olisi SWOTi, niin sehän on siis, että voi senkin voi muotoilla sillä niin, että se voisi olla vaikka, että hei, ää, niin kuin, valmistaudutaan mahdollisuuksiin ja uhkiin esimerkiksi. Tai että turvaa yrityksesi tulevaisuus. Siinä on näissä palvelun sisällössä olisi joku arvo, että miksi sen asiakkaan pitäisi ostaa tämä, eikä tämmöistä työkaluluetteloa, eikä sellaista, tämä ei ole kiinnostavaa, tämä ei ole houkuttelevaa, tämä ei ole myyvää. Ketä haluaa tämmöistä? Ei kukaan. Toinen on että toi alkaen hintahan on ihan sköndää, koska sehän ei kerro sitä, että siis mitä se maksaa. Se vaan kertoo, että hinta lähtee tästä. Katsotaan sitten, mitä se tulee maksaa. Eli eihän se asiakas pysty mitenkään arvioimaan sitä hyötyhintasuhdetta, että, siis, että se arvo, mitä mä tästä saan, että mitä se oikeasti maksaa, niin eihän se pysty arvioimaan sitä. Niin mieluummin edes hintahaitari, että se hinta päättyy johonkin, vaikka sekään on ihan paras, koska se kertoo vain siitä, että sä et ole tuotteistanut sun palveluita loppuun asti. Et silloin kun sulla on yksi hinta sille sun tekemiselle, niin sitten sä oot tuotteistanut se oikeasti kunnolla loppuun. No hinnoittelusta yleensä, että mikä siellä on haastavaa on se, että esimerkiksi just kirjanpitohinnoitteluthan on ihan kammottavia lähtökohdin. Onneksi sielläkin pikkuhiljaa yleistyy se kertakuukausihinnoittelu, joka on selkeä, vertailukelpoinen, se on helposti budjetoitavissa, mutta se on myöskin siellä helposti budjetoitavissa ja tuo helpotusta itse sille kirjanpitoyritykselle. Mutta tämmöisiä näkee tosi paljon, että hinnasto on näin sekava. Pienen kirjanpidon kuukausihinta alkaen 90 euroa, ison kirjanpidon kuukausihinta alkaen 150. Okei, mikä on iso, mikä on pieni, enpä tiedä. Ja sitten täällä on just, että palkan laskenta kappale 15-35 euroa. No, mihinkäs tämä perustuu ja miksi tämä on tämmöinen? Eli pointti on siinä kiinteässä hinnoittelussakin se, että joo, ei kaikki ole
niin kuin kaikkiin asiakkaisiin ei mene sama aika. Jos ajattelee, että mäkin myyn kiinteiseen hintaan tuommoista kaksipäiväistä palvelua, niin kyllä sen niin kuin palvelun ulkopuolella, kun mä luon asiakkaalle niitä materiaaleja, niin ei niihin mene samaa aikaa. Mutta mä oon niin kuin arvioinut sen niin, että keskimäärin niin mä saan kuitenkin siitä semmoisen riittävän korvauksen sitä menetetystä vapaa-ajasta. Eli toisista asiakkaista mä saan pikkusen paremman katteen ja toisista pikkusen huonomman. Mutta keskiarvo on se, mikä merkkaa. Eli tämä on niin kuin Tämä on niin kuin älytöntä tämän tyylinen niin kuin hinnoittelu, että se on niin sekavaa, että asiakas ei pysty arvioimaan sitä oikeasti sitä, että hei, mikä tämä hyöty on suhteessa siihen, että mitä tämä maksaa. Nämä on niin kuin tämmöisiä oston esteitä. Ja jos se asiakas näkee sen ratkaisun liian työläänä, hitaana, monimutkaisena, niin kyllä se jättää sen ostamatta. Kyllä niin kuin ihminen vaan ostaa paljon jo semmoisia tuotteita ja palveluita, millä se nimenomaan pääsee helpommalla. Kaikki mahdolliset niin kuin siivouspalvelut ovat yleistyneet ja erilaiset pikavaihtoehdot ovat yleistyneet, erilaiset totta kai niin kuin valmisruuat, ää, siis autopesut on yleistynyt, sanoinko mä sen jo? Ei, käytin siivouspalveluita, mutta siis niin kuin kaikki erilaiset palvelut, missä se asiakas pääsee mahdollisimman helpolla, mahdollisimman nopeasti, niin sellaisille on valtava kysyntä ja semmoiset yleistyy, mutta semmoinen, mikä vaatii asiakkaalta ihan hirveästi aikaa, se kestää tosi kauan, se on tosi monimutkainen, se vaatii tosi paljon asiakkaan omaa eforttia, niin niitä on vaikea myydä. Et kyllä koittakaa miettiä sillä niin, että miten vaikka olisi tämmöinen elämäntapavalmennus, että et sä voit tehdä sitä palveluna sen asiakkaan puolesta, mutta onko siinä jotain osaa, mitä sä voit? Voisitko sä mennä sen asiakkaan kanssa sinne kauppaan, että miten se voi tehdä parempia valintoja, tai että voiko sä mennä sen asiakkaan kanssa sinne salille niin kuin ensilähtöön, että se pääsee alkuun, tai että voisitko sä nyt mennä sen hakemaan sieltä kotoa sohvalta nyt niin kuin ensi alkuun sinne lenkille. Että tavallaan, että joo, se vie sultakin tosi paljon aikaa, se vie sultakin tosi paljon eforttia, mutta sä voit olla myöskin merkittävästi kalliimpi ja tuommoisesta palvelusta, sit, missä on oikeasti palvelua, niin ollaan valmiit maksaa, että kyllä semmoinen tee se itse 12 viikkoa, kuule tämmöinen verkkokurssi, niin maksaa vaan 2,5 tonnia, niin hiljasta on. En mä sano taas, että se ei ole niinku, mä en sano, että ei se myy, vaan että nyt taas, että mikä myy kaikista helpoiten, mikä on niinku vetovoimaisinta, niin semmoisia ajatuksia mä haluan tässä niinku nostaa esiin. Koska se asiakas punnitsee aina sitä hyötyä suhteessa siihen hintaan, riskiin ja vaivaan. Ja se hyötypallukka, se pitää olla aina isompi, sen pitää olla vaakakupissa aina painavampi, koska jos se hinta riski sille, että mä menetän sen mun rahan ja se vaiva, mitä mun pitää nähdä sen palvelun eteen tai ratkaisun eteen, niin jos se on isompi kuin se hyöty, mitä mä saan, niin sitä kauppaa ei koskaan synny. Eli tämä on niinku se tärkeä elementti sille, että sitä kauppaa voi oikeasti tapahtua. Sen hyödyn pitää olla isompi. Sen takia meidän täytyy, että jos me ei pienennetä sitä hintaa, niin me pienennetään niitä riskejä sillä takulla ja sitten sitä asiakkaan vaivaa, että me lisätään palvelua siihen meidän ratkaisuun. Niin se tulee enenevissä määrin kasvamaan. Se, joka sitä palvelua tarjoaa tässä kaiken tekoälyn ja skaalaamisen ja tehostamisen maailmassa, niin se kyllä tulee voittaa. No toinen, yksi huono esimerkki on myös se, että jos se palvelun valikoima on niin kuin jäätävä, jos on niin kuin, tämä on nyt esimerkki taas jostain nettisivuilta, missä oli toki vähän isompi yritys, mutta jos on niin kuin, että strategian osalta tarjotaan sisältöstrategiaa, arvolupasta, someauditointia, somestrategiaa, trendikatsausta, sitten on sisältömarkkinoinnista, konseptisuunnittelua, sisällöntuotantoa, graafista suunnittelua, inbound-markkinointia, HubSpot-käyttöönottoa, verkkosivuja tehdään WordPressissa, HubSpotissa, nykytila-analyysiä, hakukoneoptimointia ja vielä siis pitkät pätkät kaikkea digimarkkinointia ja web-analytiikkaa, niin tässä tulee aina vähän semmoinen fiilis, että jos sä et ole erikoistunut tekemään mitään,
Niin, osaatko sä näistä hommista mitään kunnolla? Et tulee vähän semmoinen, että riipastaan kaikkea vähän. Se on tietysti, jos on isompi yritys, niin se on selvää, että siellä on enemmän osaamista. Siellä talon sisällä voidaan sitten erikoistua eri asioihin. Mutta jos puhutaan siitä, että on vaikka ihan yksin yrittäjä, niin älä tarjoa semmoista sillisalaattia. Se niin kuin haittaa sun myyntiä enemmän kuin tuo sitä. Eli kyllä mä niin kuin yksinyrittäjänä aina tarjoisin yhden houkuttelevan ratkaisun kipeimpään ongelmaan. Mutta totta kai isompana yrityksenä voi tarjoa enemmän, mutta silti niin kuin myyntikohtaamiseen sä et voi tuota koko repertuaaria tuoda esille, vaan niin kuin myyntikohtaamisessa niin pidetään pientä valikoimaa niille ensiasiakkaille. Maksimissaan 1-3 kohdennettua ratkaisua, että sulla on se tavallaan sit samasta ratkaisusta voi olla ne 3 eri hintaluokkaa. Tämä tarkoittaa niin kuin sitä. Mutta se, että esimerkiksi mä olin vähän aikaa sitten tuolla yksillä messuilla ja sitten mä kysyin, että niin, että mitä te teette? Niin sitten se alkaisi se rotla sillä, että kukaan meidän työntekijöistä ei tiedä edes, mitä kaikkea me tarjotaan. Niin ei tule hirveän hyvä kuva. Eli kannattaa ehdottomasti joku semmoinen, että hei, tuossa on ton kohderyhmän asiakas, että mitä tämä asiakas kaikista eniten hyötyisi ja nostaisi vaikka niistä pari semmoista tärkeintä tärppiä, mitä tarjotaan. Niin se on kaikista paras ratkaisu. Panosta siihen palvelun houkuttelevuuteen ja mahdollista mahdollisimman nopea ja helppo lopputulos. Että kyllä se nopea kipulääke on vaan, kuin herkästi me otetaan siihen mieluummin siihen päänsärkyyn se purana, kun että me lähdettäisiin luonnollisilla keinoilla, vaikka meditaatiolla tai lenkkeilyllä tai päiväunilla tai yleensä ottaen hyvillä yöunilla korjaamaan sitä pääkipua, niin kuin moni ottaa vaan sen särkylääkkeen. Valitettavasti se on niin kuin ikävää, mutta se on niin kuin tätä päivää. Niin mahdollista, mahdollisimman nopea ja helppo lopputulos. Ja me voidaan niin kuin tarjota paljonkin kaikenlaista. Mäkin teen esimerkiksi, minä olen tehnyt vaikka ihan esityksiä PowerPointiin luon myyntistrategioita ja voittavaa asiakaskokemusta ja rakkautta ja ruoskaa, mentorointia ja vaikka ja mitä. Mutta mä myyn niitä vaan niille mun olemassa oleville asiakkaille, koska ei mun niinku, kun mulla on se voittava kilpailuetupalvelu, mikä mun nettisivulla on. Se on se niin kuin palvelu, mistä aina lähdetään liikkeelle, koska siellä katsotaan se, että se kohderyhmä on kondiksessa, se etu on kondiksessa siinä yrityksessä. Ne palvelut, mitä ensisijaisesti lähdetään myymään, on kondiksessa ja se tavallaan se niin kuin pohjatyö siellä myynnissä on kondiksessa. Jos ei se ole kondiksessa, niin mun on ihan turha rakentaa mitään myyntistrategiaa tai että se asiakaskokemus olisi mahdollisimman hyvä tai mitään muutakaan. Niin ei mun ole mitään järkeä laittaa niitä sinne myyntiin, koska sitten jos tavallaan ne on ne, mitkä kiinnostaisi ensin, mutta sitten ei haluaisi ostaa tuota voittavaa kilpailuetua, niin se on ihan sama, niin kuin, kuinka hyvä myyjä sä oot, jos se sun kilpailuetu ja se niin kuin, palvelu ei ole niin kuin, myyntikunnossa, niin sä vaan hakkaat päätä seinään, kun sä niin kuin, myyt sitä niin kuin, väärin. Tai väärillä sanoilla tai niin kuin väärillä tavoilla, niin siinä ei niin kuin mitään järkeä. Niin sä voit tarjota vaikka mitä, jos sä koet olevas niin kuin semmoinen huippumonioosaaja, mutta se, että sulla on joku tietty kärki, mistä sä lähdet liikenteeseen ja sit sä myyt niitä muita kaikkia palveluita, mitä sulla on, sit niille jo ostaneille olemassa oleville asiakkaille. Mutta se, että mikä on tärkeää myös varmistaa, että se palvelusisältö, mistä mä tuossa mainitsinkin aiemmin, että se on oikeasti myyvää, se on houkuttelevaa, se on mehukasta, mutta myöskin, että se nimi on houkutteleva ja mehukas, että monta kertaa näkee näitä, että on premium-palvelua, basic, standard tai MSL tai mitä tossakin oli, niin kuin, että 4 tähden web-hotelli, niin ei se ole silleen, että voi, että tota mä haluan, vaan että se nimi myöskin on jo semmoinen houkutteleva, että on nimen perusteella jo mä haluan ostaa ton. Niin pitäkää huolta siitä, että itse palvelun nimi on houkutteleva ja että se palvelun sisältö ei ole semmoinen työkalu ja käytännön toteutusluettelo, mitä mä näen ihan joka päivä. Mitä tuossa oli niin kuin viimeisenä oli se, että viestillä myyntihän on ihan kaikista vaikeinta ja se tarjous on viesti.
Eli mä haluan käydä muutamia juttuja tuohon tarjoukseen liittyen, että totta kai jos siinä myyntikohtaamisessa ää, ei asiakas sano siinä hetkessä mm, kyllä tai ei, niin jokaiselle tämmöiselle niin kuin avoimelle tapaukselle lähetetään se tarjous. Et sille asiakkaalle jää se joku niin kuin mielikuva, muistikuva, jälki sinusta, niin se on ihan super tärkeää. Niin, että siitä jää jotain niin kuin konkreettista käteen kuin pelkkä niin kuin tämä keskustelu, mikä on käyty. Mutta olkaa tarkkana, että minkälaisen tarjouksen laitatte. Eli tarjouksen niin kuin ongelmia on se, että jos siihen tarjoukseen tarvitaan jotain asiakkaan tietoja, eli jos sä oot esimerkiksi kirjanpitoyritykset on tällaisia monta kertaa, mutta on muitakin, jotka on silleen, että pyydä tarjous. Että sä tarvit sen tarjouksen tekemiseen jotain asiakkaan tietoja. Se kertoo siitä, että sä et osaa tuotteistaa tai jos se niin kuin, ää, niin kuin, tai tavallaan, että jos sä et osaa tuotteistaa, niin ja se tarjouspyyntö, minkä se asiakas laittaa, niin se ei ole riittävän tarkka, niin ota sen kanssa se tapaaminen ja keskustele sen kanssa se läpi, koska jos sä vaan niin kun laitat sitten, että asiakas laittaa sen tarjouspyynnön ja sit sä tarvit kuitenkin jotain tietoja, niin tai jopa lähetät niin kuin vajaan tarjouksen, niin se todennäköisemmin menee metsään, kun sitten sen, että ottaisi sen tapaamisen, jos se kerta asiakas on kiinnostunut. Hän on kiinnostunut, jos hän haluaa sen tarjouksen, niin sen tapaamisen kautta se luodaan se henkilökohtainen suhde. Niin ehdottomasti hyödynnä sitä, mutta se, että suosittelen tuotteistamaan sen oman palvelun niin, että se on mahdollista sen asiakkaan vaikka suoraan ladata se tarjous. Nettisivuilla on mahdollista saada vaikka mitä hintalaskureita on. Se riippuu ihan niin kuin esimerkiksi raksahommiin, koska siellä riippuu tietysti siitä, että no minkä kokoinen ja minkä ikäinen ja siivouspalveluihin ja muihin, mutta kaikki näihin on olemassa kaikkea jo digitaalisia laskureita, että se nettisivu voi luoda sen tarjouksen asiakkaan puolesta sen tietojen perusteella, mitä se antaa niillä nettisivuilla. Niin hyödyntäkää. Toinen ongelma, mikä on, että tarjous tulee aivan liian hitaasti. Ää, Se on semmoinen juttu, että tarjouspyyntöön pitää vastata 24 tunnin sisällä. Silloin se tarjous on niinku vielä vihreällä. Jos sä vastaat 48 tunnin sisällä, niin se on jo niinku keltaisella. Et sit se on vielä niinku menee tämmöisillä vanhoilla vihreillä, mutta siitä yli niin se on jo punaisella. Tämä johtuu siitä, että hei, kilpailu on kovaa, eli yksinkertaisemmilla se ihminen, joka todennäköisesti tai sun yrityksestä sen tarjouksen pyytää, niin se todennäköisesti pyytää sitä ihan parista muustakin paikasta. Ja se, joka on oikeasti nopea, niin on myöskin siellä niin kuin ensimmäisten joukossa, joka antaa sen parhaimman ensivaikutelman itsestään. Mulla on esimerkiksi nyt ostan tuohon toiseen yritykseen useitakin palveluita, niin kyllä mulla on heti semmoinen, että jos tarjouspyyntöön vastataan vasta 2 viikon päästä, niin kyllä mulla on semmoinen olo tulee heti, että hetkinen, että jos mulla olisi esimerkiksi joku akuutti kysymys asiakkaana tuolta yritykseltä, niin koskahan mä saan niiltä niin kuin sitä palvelua. Eli kyllä se, niin kuin, se, että miten ne asiat myydään, kertoo siitä, että mitenköhän siellä muutenkin todennäköisesti ne asiat siellä yrityksessä hoidetaan. Eli sen takia meidän täytyy antaa sellainen niin kuin hyvä ensivaikutelma, että se meidän tarjous tulee oikeasti nopeasti. No sitten tietenkin pidän pahana myös sitä, että jos mä joudun itse kyselemään sen perään. Eli kyllä se kans kieli siitä, että mulla tulee semmoinen tunne, että siitä yritystä ei asiakastyöskentely kiinnosta. Tai että ne on niin kiireisiä, että ne ei ehdi vastaamaan. Että jos musta tulee noiden asiakas, niin eihän ne ehdi vastaamaan mulle silloinkaan. Eli tämä on myöskin semmoinen, että älä pistä sitä asiakasta kyselemään sen tarjouksen perään, vaan laita se itse nopeasti, jos se ei ole jo valmiiksi ladattavissa nettisivulla. Ja toinen tietysti, että jos
myyjä, se yritys itse ei kysy sen tarjouksen perään, niin kyllä mä pidän sitäkin samanlaisena elementtinä, että se uusi asiakkuus ei kiinnosta tai että sille ei ole aikaa. Niin tämä on myös semmoinen, mä oon useampaa tarjousta pyytänyt monestakin palvelusta ja tosiaankaan nämä myyjät ja yrittäjät eivät näihin tarjouksiin palaa, niin se on myös aina tosi huono merkki. Toinen on tietysti, tai vielä yksi on semmoinen, että se tarjous on epäselvä tai epämyyvä. Se ei ole houkutteleva. Tai sitten se on niinku se hinnoittelu ja muu on niinku aivan supersekavaa, eikä siitä saa mitään niinku selvää. Siitä niinku huono esimerkki on taas tämmöinen niinku vuodelta 2012, tämmöinen Wordi, PDF, tämmöinen matkapojilta. Tämmöinen perinteinen klassikko Word, mitä tehdään, niin jos sä teet edelleen tämän näköisiä tarjouksia, niin sä olet todellakin jäljessä. Eli kyllä sillä niin kuin visuaalisella ilmeellä on myöskin väliä. Eli tämmöinen tarjoushan on tylsä, se ei erotu, sitä voi olla vaikea lukea, tai näissään puuttuu aina ne hyödyt, ne puuttuu ihan aina, tai sitten ne on ihan väärässä kohdassa. Tai se sisältää tosi paljon semmoista sopimusteknistä asiaa, mikä voisi ihan hyvin olla siellä sopimusehdoissa, ja sopimuksessa ei suinkaan tässä niin kuin tarjousvaiheessa niitä vielä tarvita, ja usein se niin kuin kilpailuetu puuttuu, ja monta kertaa se kohdennus myös, eli tämmöiset on niin kuin ihan kaikista kamaluuksia, ja tässähän on niin kuin vaan, että kiitämme mielenkiinnostamme matkojamme kohtaan ja tarjoamme seuraavaa. Kohde, Pietarin risteily, ajankohta, matkan kesto, ryhmän koko, aikataulu, hinta ja hintaan sisältyy. Niin tämmöinen on todella sieltä vuodelta 2012 ja tästä täytyy ehdottomasti uudistua ja mulla onkin itse asiassa tarjouspohja, voittava tarjouspohja nettisivulla ladattavissa, niin käykää ihmeessä lataamassa se sieltä, että mitkä ne niin kuin, tämän päivän ohjeet on tuohon ää, tarjouksen tekemiseen, mutta lähtökohdin hyvä tarjous on semmoinen, joka erottuu, se on visuaalisesti helppo lukea, se on selkeä, se on yksinkertainen, se on kohdistettu ja siellä on myöskin ne kohdistetut hyödyt. Siellä on se yksiselitteinen hinta, eli asiakkaan ei tarvitse yrittää arvailla, että hetkinen, mitä tämä nyt siis oikeasti maksaa. Ja kertoo, että miksi sen asiakkaan pitäisi valita just tämä ratkaisu ja tämä tarjoaja. Tarjouksessahan on se haaste tietysti, että jos on, tai yleensä myynnissä, siis myynnissä yleisesti haasteena on se, että jos siitä asiasta päättää useampi henkilö, niin monta kertaa, että vaikka sä saat myytyä sille yhdelle henkilölle siellä yrityksessä sen asian tosi hyvin, hän on tosi innoissaan siitä, saanut hänelle tarjouksen ja hän tämän tarjouksen kanssa lähtee sitten itse myymään sitä sinun ratkaisua siellä talon sisällä, niin nämä on aika kaikista vaikeimpia saada maaliin ja näitäkin asioita mä käsittelen tarkemmin siinä myyntitapaamisverkkokoulutuksessa, mutta tärkeintähän tietysti näissä olisi, että saisi mahdollisimman moni näistä päättäjistä sinne saman pöydän ääreen, mikä voi olla tosi haastavaa, mutta siihen mä ehdotan tällaista luovaa ratkaisua, että testaa videotarjousta. Jos se sun ää, kohderyhmä on sellainen, että siellä on useita päättäjiä ja se on oikeasti mahdotonta saada niitä kaikkia päättäjiä sen saman pöydän ääreen, niin testaa videotarjousta, että sä siis esittelet sen sun tarjouksen ja sen sun asian videolla. Lyhyesti, siis oikeasti ihan maks 10 minuuttia, sekin voi olla aika pitkä, että 5, tai aina mitä lyhyempi sen parempi, mutta tärkeintä, että se on riittävän pitkä, että sä tuot sen osaamisen, sä näyt siinä visuaalisesti, siinä on selkeästi se sun asia, hinnat, hyödyt, ne kaikki, mitä käytiin just läpi, niin testaa tätä ja katso, että miten se toimii. Ja mä kuulen kyllä tosi mielelläni, jos tämmöinen luova idea toimii tämmöisessä niin kuin, vaikeassa tilanteessa, missä niitä kaikkia päättäjiä ei saa sen saman pöydän ääreen. Niin testaa ihmeessä. Mutta käy
mun nettisivuilta voittavamyynti.fi lataamassa se voittava tarjouspohja, niin sieltä sä näet semmoiset konkreettiset hyvät ohjeet, että mitä siihen tarjoukseen pitää laittaa ja missä järjestyksessä, mikä siellä on tärkeää, niin pääset siinä tarjousasiassa paremmin eteenpäin. Mutta muista aina se, että sit tarjousta tai sitä tapaamista pyytävä henkilö, niin se on ostamassa. Joten siitä pitää olla ihan super kiinnostunut. Se pitää ottaa tosi vakavasti, sitä pitää oikeasti priorisoida. Sitä tarjousta täytyy priorisoida, sitä tapaamista täytyy priorisoida. Että se ei ole semmoinen, että no mä siirrän ton tapaamisen, että kun tähän on tullut jotain muuta. Ei, älä siirrä sitä. Ja ja se tarjous, niin priorisoi, että sä oot nopea, priorisoi, että se näyttää se tarjous hyvältä ja niin edespäin, koska se on ostamassa. Ei ne niin kuin lämpimikseen niitä hirveän usein ainakaan kysele. Ja siinä kisassa voittaa se, joka osaa sen parhaiten myydä. Ja älä jätä sitä tarjousta roikkumaan, että jos sä laitat sen tarjouksen, niin kysy sen perään. Mä itse toimin sillä lailla niin, että jos asiakas on sillä niin, että hän ei siinä hetkessä, kun hänen kanssa keskustellaan, niin hänelle ei ole esimerkiksi sopiva hetki mun palvelulle, niin mä laitan aina sen tarjouksen että hänelle jää siitä niin kuin jotain konkreettista käteen, jonka jälkeen mä sanon, että mä en kysy tämän perään, mutta että oot sitten yhteydessä, mikäli siltä tuntuu, että sä haluat jossain kohtaa tätä hyödyntää. Mutta mä teen sillä lailla niin, että monta kertaa nämä ihmiset kuitenkin jää mua seuraamaan somessa. Sit siellä somessa mä osoitan sitä mun osaamista koko ajan enemmän ja enemmän. Ja jossain kohtaa sieltä sitten se osto monta kertaa vaan sitten tapahtuu. Mutta jos on sillä niin, että tämä henkilö ei sulla jos someen, että tämä henkilö ei ole sussa kontaktissa niin kuin millään tavalla, niin kysy sen tarjouksen perään. Ja kannattaa soittaa. Kyllä niin kuin, ei ole soittaneen voittanutta, että siinä on niin kuin parempi, että sä soitat sen perään, kun että sä laitat vaan viestin, että hei, miltä tarjous näytti, vaan soita, niin sitten voitte keskustella, te voitte vaikka siinä kohtaa, jos te ette ole vielä tavannut, niin tavata, ja sulla on niin kuin mahdollisuus osoittaa sitä sun osaamista ja vakuuttaa se asiakas. Ja se, mikä vielä niin kuin monta kertaa puuttuu, että sitten kun päästään siihen vaiheeseen, että hei, sä teen kauppaa, niin moni yrittäjä ei laadi itse asiassa sopimusta siitä niin kuin, ostotilanteesta. Ja tämä on semmoinen, että jos sä et tätä tee, niin jatkossa sun täytyy tehdä. Eli toimeksiantosopimus, jossa on kyse tämmöisestä palvelusta, mutta ihan sitten niinku, on se ratkaisu mikä vaan, niin kyllä tämmöinen niinku, virallinen kauppakirja ehdottomasti kannattaa tehdä, mutta se, että palveluissa, niin se toimeksiantosopimus, mikä suojaa molempia, se suojaa sitä asiakasta, mutta myöskin sitten sinua palvelun tarjoajana, ettei käy sitten sitä, että asiakkaat tekee ohareita. Että ne sanoo siinä myyntitapaamisessa, että mä ostan, mutta sitten ne ei kuitenkaan esimerkiksi sitten niihin sovittuihin tapaamisiin tuukkaan, eli on sitten käynytkin sitä, että se mieli on muuttunut tai mitä sitten ikinä onkaan, niin se toimeksiantosopimus suojaa myöskin sitä palvelun tarjoajaa sillä, että ei käy näitä sit ohareita, mutta myöskin asiakasta, eli sitten se asiakas saa sen, mitä hän oikeasti on luvannut, tai mitä hänelle on luvattu, niin sitten hänellä on mustaa valkoisella, että se myöskin toimitetaan. Tämä on semmoinen, mikä ehdottomasti suosittelen tekemään. Ja ammattimainenhan tapa on tietenkin se, että luodaan ihan esimerkiksi Wordillä tämmöinen PDF, missä sitten on sovitut asiat siitä palvelun tuottamisesta tai kauppakirja. Ja sen jälkeen se laitetaan sähköisen allekirjoituksen kautta sitten asiakkaalle menemään. Niin ehdottomasti semmoinen tulee tehdä. Ja vielä muutama sana tähän loppuun, eli mitä parempi, sitä parempi myyjä olet, mitä parempi palvelija olet, eli mitä enemmän sä lisäät siihen sun omaan tekemiseen niin siinä myynnissä, markkinoinnissa, kuin siinä itse palvelun tuottamisessa, ratkaisun tarjoamisessa,
sitä palvelua, niin sitä parempi myyjä sä oot. Eli jos sä yrität ihan hirveästi automatisoida, skaalata ja miettiä koko ajan puhki, että miten sä pääset vähemmällä, niin todennäköisesti sitä heikommin sä tulet myymään. Eli, eli palvele, palvele, palvele. Ja mä annan tästä ihan semmoisen esimerkin, että tuossa mun uudessa yrityksessä mä hoidan myyntiä ja mun yhtiökumppani sitten itse sitä palvelun tuotantoa, niin esimerkiksi jos hänelle potentiaalinen asiakas soittaa ja kysyy myyntiin liittyviä kysymyksiä, niin mun kollega ei sano, että hei, soita tolle mun kollegalle Emilialle, että se vastaa meille näistä asioista, niin soita sille vaan hän sanoo asiakkaalle, että hei, kiitos kun soitit, että meillä Emilia on se, joka hoitaa näitä asioita. Mä sain sun numeron tästä ylös, niin mä välitän tämän Emilialle ja Emilia soittaa sulle heti, kun hän pystyy. Eli tämä on niin kuin esimerkki siitä, että me ei vastuuteta sitä asiakasta tekemään niitä asioita itse, vaan me oikeasti palvellaan joka tavalla sitä asiakasta, niin sitä parempia myyjiä me ollaan. Ja ei muuta kuin ala myymään, että mitä enemmän sä sitä teet, sitä paremmaksi sä tuut. Ja tälle ei ole niinku mitään, että kaikki semmoinen huijarisyndrooma ja fiilis ja semmoinen, että mä en osaa, mä en pysty, mä en uskalla, niin se lähtee vain sillä tekemällä. Vain, että sä teet sitä, niin sä saat sen itsevarmuuden tehdä sitä lisää. Eli sä pysty ää, niinku, saamaan sitä mistään muualta kuin siitä kokemuksesta, siitä itse tekemisestä. Se oli tämän setti tällä kertaa ja kiitos oikein paljon kun kuuntelit ja olit mukana.